Mun nimeni on Tuovi Henttu ja mä oon ollut Enfolla. Mä oon tällä juniori enfolainen, vaikka mä oon seniori IT-alan ihminen. Mä oon Enfolla ollut noin vuoden. Enfolla on sen visiona on olla sellainen toimittajana niin kannattava ja kannattavasti ja harkitusti laajeta. Meillä on tärkeitä arvoja on että me pyritään asiakkaisiin nähden olemaan niin kuin tässä englanniksi se on simple, smoother, smarter, eli tehdään asiakkaiden elämä yksinkertaisemmaksi, tehokkaammaksi ja fiksummaksi. Enfo-yrityksenä niin on laajeneva ja sillä on erilaisia osastoja ja sitten tytäryhtiöitä. Ja sitten asiakkuuden hallinta oli aikaisemmin niin oli erilaisia järjestelmiä, jotka sitten jossain kohdin oli Excel-failissa, jossain kohdalla oli muuta ja sitten todettiin, että asiakkuuden kokonaishallinta on tosi vaikeaa, kun se on henkilöiden omissa päissä. Ja sitten tahdottiin, että se tietämys niin valutetaan tänne järjestelmään ja rakenteisiin, ettei ole niin henkilösidonnaista. Mä toimin Enfossa teknisenä projektipäällikkönä ja sitten asiantuntijana ja mun tehtävänä oli sitten saada tämä migraatio, hallinnolliset osuudet niin kuin vaan läpi, projekti läpi ja katsoa, että ne ihmiset tekee, joiden tulee tehdä. Ja CRM itsessään oli mulle uusi tuttavuus, mutta sitten se oli tosi jouheva se projekti, että se meni tosi hyvin läpi, että siellä ne MEPCON-muutokset tuli ja melkein suurempi aika meni siihen, että kun me sisäisesti yritettiin saada sitten sitä ymmärrystä kasaan ja sitten tekemistä kasaan. Omalta osaltani nyt pystyn tässä projektipäällikkönä niin olemaan tässä Enfon myyntityössä ja myynnin johtamisessa mukana ja helpottamaan heidän arkeaan. Mun mielestä hyvä kumppani on sellainen, johon voidaan luottaa. Itse toimin hirveän vahvasti arvojen pohjalta. Sitten tietysti kun meillä on nämä arvot, niin on todella helppo tehdä työtä sellaisen toimittajan kanssa, kumppanin kanssa, jolla on samoja arvoja, samoja arvopohjia.